Kyllä, se oli ammattitaitoista. Kyllä, kaikki, jotka tuli, oli kyllä ammattimiehiä, että piti oikein kädestä kiittää, kun oli valmis. Että tosi hienosti kyllä, hienoa jälkeen ja ammattimiehiä kyllä täysin. Minä olen Anne Petranen ja minä olen tällä Rovaniemellä erityisopettajana tuolla Saaren koululla. Ja minä olen Pepe Petranen, muusikko eläkkeellä. No, me asutaan tämmöisessä 78 rakennetussa 12 huoneiston rivitalossa. Me ollaan tässä vuosien varrella tehty remontteja, mutta viimeisenä tai ainoana on sitten tuossa ollut tuo kylpyhuone ja saunaosasto niin remontoimatta. Se oli siinä kunnossa, missä se oli silloin, kun me ostettiin tämä asunto ja tutkittiin vähän nettiä, surffailtiin siellä ja katsottiin, että minkälaisia kaikkia rakentajia täällä Rovaniemellä on tarjolla. Ja laitettiin sitten tarjouspyyntö kuuteen eri firmaan. Ja remontti S oli yksi niistä. Se oli siinä elokuun puolella 2016, kun tänne tuli sitten remontti S:ltä henkilö. Keskustelivat meidän kanssa pitkään. Kysyivät meidän toiveita ja me esitettiin toiveita. Niin sieltä tuli kyllä hyvin remonttia siltäkin sitten, että ei teidän kannata näin tehdä, että näin kannattaisi tehdä. Me koettiin, että se oli kyllä myös hieno, että informoitiin siinä kanssa, että me itsekin hoksitte, että totta kai, että näin se pitää tehdä. Ja meille niin kuin sanottiin, että se kestää 4 viikkoa ja se kesti 4 viikkoa. Joo. Meitä kuunneltiin koko ajan, meille kerrottiin koko ajan, me pysyttiin ajan tasalla. Aikataulut pitivät. Se on realismia, se mikä luvataan pidetään. Kun luovutettiin sauna, niin se oli siinä kunnossa, että voit mennä kylpemään se vaikka. Voi sanoa, että avaimet käteen tavallaan. Että se on tässä. Se oli, joo. Jälki on hienoa. Ammattilaisten kanssa oltiin tekemisissä. Kyllä. Hyvä maku jäi suu. Joo, kyllä. Kyllä, täysin tyytyväinen. Joo. Se on siinä. Joo. Tosi hyvin. Ja kaikki, joka on käynyt saunassa, on perfekti.